Maalitahrat. Hei, Tomi! Tomi! Oh. Mitä teet? On vapaa päiväni, joten maalailen tässä huvikseni. Oi, en tiennytkään, että maalaat. No, en ole kovin hyvä siinä, mutta se on kivaa. Joo, tuossa on lampi. Varovasti, Jere. Joo, tuo on lampi. Ja nuo vihreät löykyt ovat puita. Niin. Voi että! Tulta! Mitä? Tuolla noin, niityillä. Näyttää isolta tulipalolta. Tomi, nyt on hätätilanne. Tomi on ystäväpuistossa. Hän on tänään vapaalla. No, hänen täytyy pitää vapaapäivänsä joskus toisten. Häntä tarvitaan. Tulkaahan. Entäs keltaiset pallerot? Päivän kakkaroita. Oi, tuo kuulostaa Paavolta. Niinpä kuulostaa. Ehkä jossain palaa. Kaupungin talolla. Oi. Ja kyläläiset ovat sisällä. Ja roikkuvat ikkunassa huutaen. Apua, apua. Ja sankka savu ympäröi heitä. Apua. Ja lieskat nousevat korkealle. Tulepas, Tomi. Meillä on paljon hommia kyytiin. Mene apuun, Paavo. Keitä tahansa olettekin, olkaa huoleti. Sillä apu on tulossa. Odottakaa, kunhan Martti ja Mia kuulevat tästä. Varoen, Paavo! Anteeksi. Ystävien kylän sairaala. Tiina, tässä Paavo. Kamufarmilla riehuu paha tulipalo. Siellä voi olla loukkaantuneita. Lähdemme saman tien. No kuulostipaan vakava. Voihan tuhru, katsopas tuota. Joku on töhrinnyt maalia kaupungin talolle. Uskomatonta, että kylässämme on moisia riiviöitä. Isoja, erivärisiä maalitahroja. Raivostuttavaa asialle pitää tehdä, johon asukkaat eivät saa vaellella kylässämme ja siis, suikuttaa maalia minne huvittaa. Ymmärrätkö, mitä minä sanon? Graffiteja kylässämme. Joten mitä sinä sitä aiot tehdä? Laitan Akun selvittämään asiaa. Aku! Onko minulle hommia? Aku, mene... Joku ilkiö on töhrinnyt kaupungintaloa hirveillä maaliläiskillä ja asialle ja sinun... pitää tehdä heti jotain. Ala hommiin nyt. Joo, siitä ja joten... selvitä, kuka sen on tehnyt sen töhryn. Käskystä! Juuri siitä, Elli. Tomi, oikealle! Eli se ei ollutkaan niin vakavaa, mitä Jere luuli. Jos täällä olisi ollut sellainen tulipalo, sen sammuttamiseen olisi mennyt viikko. Jerellä on välillä paha tapa vähän liioitella. Ai välillä? Se oli hurja palo. Koko ystävien kylän historiassa ei ole sattunut niin kammottavaa tulipaloa. Tulenliaskat riehuivat 100-metrisinä taivasta kohti ja savu oli mustaa ja paksua. Mikä siellä sitten paloi? Se oli sellainen iso juttu, joka paloi poroksia kaikkea ja... Hei Paavo, sammutitteko tulipalon? Kyllä, sammutimme. Ei ole syytä huoleen. Heinäkasa siellä vain paloi. Heippa! Märkää. Hei, Aku! Valitan, Paavo. En ehdi jutella. Minulla on tärkeä tutkimus kesken. Hän iski jälleen! Ja aivan nenäni alla! Mennään, Sami! Se riiviö ei voi olla kaukana! Jere, näetkö sinä... Tulipalon! Joo, se oli... Taisi sen.
Mitä? Mitäs nyt? Se olit siis sinä! Olet se tuhria, joka on sotkenut kaupungin talon seinät! Mitä? Maalia? En se minä ollut! No miten sitten selität paidassasi olevat maalitahrat ja nuo tuhrut? En tajua! Aju! On voi selittää! Tomi oli puistossa maalaamassa, hänen pensselistään taisi roiskua maalia, mutta minä en sotkenut seiniä! Enpä taida uskoa sinua. En ole ikinä nähnyt Tomin maalaavan. Se on totta, oikeasti. Maalaustavarat ovat jossain puistossa. Hän jätti ne sinne ennen kuin lähti hommiin. Sehän nähdään. Mutta ne olivat täällä. Kuvan alku ja maalausteline ja maalit ja kaikkea. Sinun on nyt vaan parasta tulla mukaani, Jere. Mitä näenkään? En lankea tuohon ikivanhaan. Aku, miksi sinä hillut tauluni kanssa? Hän taitaa koittaa päästä eroon siitä. Missä teline ja maalit ovat? Ne näyttävät olevan tuolla. No Jere, vaikuttaa siltä, että puhuit sittenkin totta. Aavetöhrijän arvoitus on edelleenkin ratkaisematta. Vielä minä syyllisen nappaan kiinni. Tämä taitaa olla sinun, Tomi. Täytyy aloittaa alusta. Joo, aloitan alusta. Nappaan sen sotkijan tai muuten nimeni ei ole Akudeus Tarmo de Monttinen Spinaatti. Kolmas! Mitä ihmettä? Ahaa! Elikkä Tomin maalit lentelivät kaupungin aukiolle ja kylän asukkaat ovat kävelleet niiden päältä. Elikkä töhriä ei ollutkaan? Ei! Ainoastaan sarja epäonnekkaita sattumia. Hienoa, Aku. Olet suuremmoinen etsivä. Saat uuden tehtävän. Kerro pois vain. Mene kaupungin talolle ja siivoa töhryt pois. Ei. Miksi minä? Terhikki on Timon kanssa lenkillä ja minä aion lounasta. Sinä olet jouten. Mutta... Moi, Aku. Mitä sinä teet? Putsaan maalitahroja seiniltä. Saako auttaa? Saat. Apu kelpaa aina. Jaetaan tämä lysti. Hyvä, koska minähän olen koko maailman paras maalitahrojen putsaaja. Tomi, mitä puuhailet? Maalaan taulua. Taidetta. Mitä tuo on esittävinään? No tässähän on puisto. Eikä ole. Onpas. Eka maalaukseni oli aika kehno, mutta sitten akutuhri maalia joka paikkaan ja huomasin, että sehän näyttää tosi kiehtovalta. Tajusin, että haluan maalata sitä, mitä tunnen, en sitä, mitä näen. Ai, no ainakin kuulostat oikealta taiteilijalta. Ronnut kello. Vahtia, polkekaa! Nopeammin! Tämä ei ole mikään kisa. Eikä muka. Hei Katri! Olen kaikkien aikojen nopea pyöräilijä! Voi että! Voi hyppykeppi! Minä taidan tarvita vähän apua! Hieno kello. Mistä sait sen? Vanha kelloni hajosi, joten iskä osti minulle uuden. Tämä on vedenkestävä. Pidä siitä hyvää huolta. Todellakin. Hei, Tiina tässä. Ai hei, Katri. Miten voin auttaa? Voi että. Kävikö pahasti? Selvä. Tulemme heti. Niko! Katri, kuuletko? Joo, Niko tässä.
missä olet? Selvä homma. Miten pahasti siellä kävi? Ai jaa. Naarmuja ja mustelmia. Eipä hätää. Nähdään kohta. Heippa. Naarmuja ja mustelmia. Minulle hän puhui vuosisadan pahimmasta kolarista. Hän liioitteli. Tänä aamuna onkin tosi hyvää aamupalaa. Valitan. Tästä aamupalasta riittää vain yhdelle. En viivy kauaa. Ajatelkaapa vain sitä paniikkia, kun näin kaatuneet pyörät ja kasassa olevat lapset. Ohi, silloin ajattelin hiljaa mielessäni, että nyt tarvitsen vähän apua tässä näin. Joten päätin sitten soittaa tässä. Tässä olemme. Sinusta oli apua, Katri. Kiitos, mutta homma on nyt hoidossa. Jep, voit jatkaa matkaasi. No, jos olette varmoja. Joo, pärjäämme kyllä. Ja kiitos vielä. Niin, kiitos, Katri. Kiitos. Hei vain! Kas noin. Oi, saanko nousta ylös? Siitä vain. Olkaahan varovaisia ja katsokaa tarkasti eteenne. Kyllä vain. Varsinkin sinä, Jere. Nähdään. Moikka! Oh, katsokaa. Kello. Se taitaa olla Nikon. Näin sen hänen ranteessaan. Oi, viedään se takaisin. Tulkaa. Selvä. Minne päin Anni meni? Katri, Katri. Näitkö minne Anni meni? Tuonne sairaalalle päin. Selvä. Mennään. Nähdään taas, Katri. Olkaa varovaisia. Emme kaipaa yhtään enempää draamaa. Noin. Valmista. Ei hassummin. Ole liikkumatta, Kalle. Soitan Tiinalle. Ei! Mikä hätänä? Kelloni! Se on pudonnut. Ehkä se on lattialla. Eipä kyllä näy. Tiina tässä. Moi, Tomi. Selvä. Hän ei saa liikkua. Tulemme heti. Mitäs nyt? Kallen on sattunut. Voi ei. Milloin viimeksi näit kellosi? Joo, se oli ranteessani, kun autoimme lapsia. Ehkä se putosi sinne. Soita Akulle, hän hakee sen. Hyvä idea. Selvä, Niko. Hoidan homman. Hain kellon heti. En ehdi leikkiä. Minun täytyy löytää Nikon kello. Tulta! Tulta! Mitä? Missä? Voi ei. Terhikki tässä. Minulla on sinulle hommia. Selvä, Terhikki. Lähdemme heti. Ei hätää, Kalle. Tiina on tulossa. Ai, tuossa hän jo onkin. Niko ei ole täällä. Eikä kukaan muukaan. Hän on varmaan työkeikalla. Käväistään poliisiasemalla. Ai, miksi siellä? No eikös poliisiasemalle pidä viedä kaikki löytötavarat? Hyvä ajatus, Jere. Mennään. Laitetaanko vähän vauhtia renkaisiin, Sami? Jahas, ei sitten. Oletko nähnyt Nikoa? Hän on paloasemalla. Ei merkkiäkään kellosta. Hei, Katri! Kas hei, Aku! Mitäs teet? Yritän etsiä Nikon kelloa. Hän pudotti sen kai tänne. Oletko nähnyt sitä?
Valitan! En ole nähnyt, mutta ehkä Martti ja Mia ovat. Niko meinaan hoiti heitä äskettäin tuossa. Kylläpä siinä olikin sotku, kun näin sen sanoin itselläni, että tässä ei kyllä... Minun pitäisi löytää kaksoset saman tien. Tiedätkö, minne he menivät? Hassu sattuma, sillä hekin etsivät Nikoa. Lapset menivät sairaalalle. Selvä. Kiitos avusta. Nähdään. Eipä kestä. Onneksi se on vain venähtänyt. Selvä. Kiitos. Jatkossa olen varovaisempi. Jaa, pitäisiköhän pistäytyä Akun luona? Saat meiltä kyydin sinne. Niko! Niko! Täälläkään ei ole ketään. Missä kaikki ovat? Se on pitkä juttu, mutta Niko ja Tiina ovat Akun luona. Siellä on tulipalo, joten Kalle on heidän mukanaan. Ai, kiitos Rami. Niko! Niko! Varsinainen kadonneiden hoitajien arvoitus. Oi. Niko, moi! Aku täällä. Missä olet? Puu majasi pihalla. Miksi? Mitä sinä siellä? Majasi palaa! Mitä? Vitsailen vain. Majastasi tulee savua, mutta ei kauaa. Tomi ja Elli saapuivat. Älä vitsi vitsailla! Mitä tapahtui? Taisit jättää lieden päälle. Kokkailitko jotain aamulla? Ai, joo, kyllä. Odottakaa, minä tulen sinne! Löysitkö kelloni? Aku! Niko, vihdoinkin! Meillä on kellosi! Kiitos, Martti. Mahtava juttu, mutta isäni ei saa kuulla, että kadotin sen. Oi ei! Ei mitään hätää. Kaikki hyvin. Paistinpannu kärtsähti. Noin! Sammutettu. Kiitos avusta, Elli. Ai, löysit kellos! Kalle ei saa tietää, että kello oli kadoksissa. Hei, tajusin juuri jotain. Sairaanhoitajat riensivät tänään paloaseman porukan avuksi. Niin juuri. Ja palomiehet auttoivat poliisiasemalla. Ja poliisivoimat, eli siis reipas Akumme, auttoi sairaanhoitajia. Tuo kaikki todistaa, että ystävien kylässä kaikki tekevät parhaansa auttaakseen muita. Aivan niin, koska me löysimme Nikon kellon. Kolme hurraa huutoa kaikille! Hip hip hurraa! Hip hip hurraa! Hip hip hurraa! Pallo karku teillä. Huudathan sitten oikein hirmuisen kovaa, Terhikki! Selvä! Minä huudan! Valmiina! Valmiina! Paikoillanne! Ja hälytys! Vauhtia, Aku! Vauhtia! No, kauanko meni? 31 sekuntia. Hyvä aika, Aku. Kiitos, Kia. Mutta ei se ollut. Minun on pystyttävä parempaan. Otetaan uusiksi. Kuuletko minua? Jep. Selvä. Hep. Tasan 30 sekuntia! Hoi! Olin vain sekunnin nopeampi kuin aiemmin. Mutta olit silti nopeampi. Hyvin sinulla sujuu, Aku. Mutta kuule, pitää lähteä partioimaan. Nähdään taas. Tule, Timo. Kiitos, Terhikki. Ja muista, maltti on valttia. Ja eikö muka nopeus? Jere! Ai, mikä kanuna!
Daddy. Ymmärrätkö nyt, miksi on niin tärkeää, etteivät pallot pääse pyörimään tielle? Ymmärrän kyllä, Terhikki. Voi ei, katsokaa! Kuuleeko Aku? Täällä Terhikki. Hei Terhikki, Aku täällä. Hyvin kuuluu. Aku, hälytys, hälytys. Oh, tuossahan se. Vauhtia Sami, napataan se. Sain siihen palloon kontaktin, mutta se pomppasi suoraan pääni yli. Olisinpa vähän nopeampi. Olen tulossa auttamaan sinua. Mutta en kyllä näe sitä palloa missään. Oi, hyvin tehty, Timo. Sieltähän se tulee. Aku, me yritämme pysäyttää sen. Voi, kumpa olisi nopeampi? Kuulehan, Aku. Kukaan ei olisi saanut sitä kiinni. Vuff. Tämäpä hassua. Sitä ei näy missään. Ihan kuin se olisi kadonnut ilmaan. Nyt meidän täytyy etsiä se. Terhikki kutsuu kaikkia partioita. Olemme kadottaneet näköyhteyden tänään karanneeseen jalkapalloon. Aloitamme etsinnät. Oi, olen pahoillani kaikista harmista ja hukkasin pallonkin. Älä huoli. Aku ja Terhikki löytävät sen varmasti. Se on kadonnut! Minä en ymmärrä tätä. Miten jalkapallo voi noin vaan kadota? Kuin ilmaan. Onpa outoa. No mikä sitten? Ihan kuin tuo talo palaisi. Hetkinen, se palaakin. Hälytys, hälytys. Täällä Rami, kuuleeko Paavo? Ei kun menoksi. Tomi, se talo on Mäkelän alueella. Selvä! Sinne siis, kohti Mäkelää! Voi hyvänen aika! Mitä? Mitä nyt, Rami? Tunnen tuon talon. Se on Tiinan. Kiirehtikää! Kuuleeko Tiina? Täällä Rami. Hyvin kuuluu, Rami. Kuulinko äsken oikein? Olen hyvin pahoillani. Kyllä, sinun talosi on tulessa. Voi Tiina, miten kauheaa! Nyt on kiire. Vauhtia, hypätkää kyytiin. Kuulitko sinä jo Tiinan talosta? Kuulin. Se on jossain lähistöllä. Varmaan ihan kulman takana. Tule! Pysykäähän loitolla! Pyydän kaikkia peruuttamaan, että ollaan tarpeeksi kaukana. Tosi outoa. Talo on aivan täynnä savua, mutta se näyttää tulevan sinun lämmittimestäsi. Ei tuolla avotulta ole. Eikö talo olekaan tulessa? En ainakaan usko. No, entä savu sitten? Tietenkin piippu voi olla tukossa.
Minähän voisin käydä katsomassa. Hyvä idea, Elli. Kiitos. No niin, Elli. Ylöspäin. Mitä nyt? Mille sinä naurat? Et ikinä arvaa. Kertoisit jo. Katsokaa. Se on pallo. Se on meidän pallomme. Se oli pompannut Tiinan savupiippuun. Siksi talo siis oli täynnä savua. Eli johtuiko se siis pallosta? Niin. Lämmittimen tuottama savu ei päässyt kulkemaan piipun kautta, joten se levisikin keittiön kautta. Taloni ei siis sittenkään palannut. Kiitos, Elli. Eipä kestä, Tiina. Tässä on pallonne. Ai, kiitos, Elli. Tästä lähtien olen aina tosi varovainen, kun potkin palloa. Olen tosi pahoillani, kun en pystynyt pysäyttämään palloa aiemmin. En vain ole tarpeeksi nopea. Minusta sinä kyllä teit parhaasi. Kaikista tärkeintä on, että teemme yhteistyötä. Niin onkin. Yhteistyö. Ja kuten sanoin, malttikin on valttia. Vau, enpä olisi uskonut kuulevani tuota sinulta. En minäkään. Nähdään!